Hei! Tein tämän videon siksi, että sais vähän selvemmäksi, milloin meditaatioita voi katsoa tai miten neitä katsoo ja miten se tuntuisi kaikista parhaiten. Monet on kysynyt just sitä samaa, että milloin olisi oikea aika tehdä meditaatioita. Aamulla, illalla vai silloin, kun on kaikki niin raskasta ja on huono olo. Rehellinen vastaus on tämä, että se ei riippu kellon ajasta. Se riippuu siitä, millaisessa tilassa sinä olet. Jos keho on jännittynyt, siitä ei ole merkitystä. Kuinka hyvä ohjaus tai ääni on, tai miten sä sitä kuuntelet, tai mihin aikaan sä sitä kuuntelet. Keho ei ota vasta ennen kuin se tuntee olonsa turvalliseksi ja on rauhoittunut. Mutta kaikista paras aika on kuunnella meditaatiota aamulla, heti heräämisen jälkeen. Just silloin, kun sä ei ole vielä avannut puhelinta ja tutkinut, mitä on uutisia tapahtunut yön aikana, tai minkälainen kalenteri on tänä päivällä, mitä on mitä sun pitäisi tehdä tänään. Laitat herätyskellon kiinni, avat puhelimessa vaan sen paikan, missä tulee meditaatiohetki. Ja sitten kuuntelet sitä meditaatiota. Se on siksi paras aika, kun sinulle ei tarvitse korjata mitään, ei tarvitse saavuttaa mitään. Annat itselle hiljaisen hetken. Hiljaisen alun ennen kuin koko maailma alkaa ohjata sinun alkavalle päivälle. Että se olisi kaikista paras aika, olisi aamu. Ja itse asiassa iltakin on hyvä aika. Illalla ennen nukkumamenoa on hyvä aika myös. Miksi? Se on sen takia, että koko päivä sihinaa, sahinaa ja juoksemiset ja tekemiset on rasittanut aivoja ja kehää, että se olisi ihana hetki löytää itselle sellainen hyvä rauhoittuminen ja samassa saada siitä pikkasen hyötyäkin. Että meditaatio ennen nukkumaan menoa, silloin kun sä ei tee enää meditaation jälkeen mitään, vaan sä nukut. Ehkä sitten hyvä olisi semmoinen meditaatio, mikä alussa rauhoittaa sua, antaa sulle vinkkejä, miten hengittää syvää ja rauhoittua. Ja sitten se meditaatio kulkee sujuvasti alussa. Ja silloin kun sä olet saanut jo pikkasen unesta kiinni, sieltä alkaa tulemaan opetuksia. Mutta älä ole murheessa, kun sä ei kuule niitä opetuksia. Sinun korvat on auki silloin myös, kun sä nukut. Ja alitajunta on ottamassa kaikki talteen, mitä kuuluu sieltä puhelimesta. Toki hyvä olisi, että se meditaatio ei olisi liika pitkää. Ja kun se sammuu, sitten puhelinkin sammuu. Että sieltä ei tulisi seuraava mainos tai jotain muuta. Mutta jos ilta- ja aamuajat ei sopi hyvin, sitten on myös päivällä hyvä aika. Silloin päivällä etit vaan sen hyvän hetken tai tunnustelet, minkälainen se hyvä hetki sinulla oikeasti on. Ja sitten päivällä on hyvä myös, jos ei ole tänään kuin puoli tuntia meditaatioaikaa, vaan otat semmoisen lyhyt pätkän. Kuuntelet jotain hiljasta ja rentoa musiikkia, tai sitten linnunlaulua tai pianosoittoa tai semmoista. Kuuntelet hyvää, matalaa, sopeutuvaa ääntä, mikä puhuu sulle ihanaa meditaatiota. Ja oikeasti ei ole hyvä aikaa ja paha aikaa. Oikeasti sun pitää itse löytää se hyvä hetki sinulle itsellesi. Mutta hyvät ajat on kuitenkin mun mielestä aamu, ennen kaikkea hälinää, silloin kun aivot on valmis vastaanottamaan kaikki hyvää. Ja illalla, silloin kun sä olet koko päivä hommat hoitanut ja olet valmis nukkumaan menoon ja rauhoittumaan.
Jos tämä video oli sulle kiinnostava ja oli apu siitä, voit tykätä. Ja jos sulle sopii, sitten sä voit myös tilata. Se antaa sulle aina mahdollisuuden olla mun meditaatiovideoissa mukana. Ja pikkuinen sitten salaisuus, että on tulossa miljoonan värähtelyä, eikö siis miljoonan rahan värähtelyä, että mä teen meditaatio yhden semmoisen pätkän ja toisen montapäiväisen. Tule kuuntelemaan seuraava video, niin saat tietää enemmän. Heippa hei!